No niin, hyvää päivää. Mun nimi on Sippo Kähmi ja mä tulen Sipoo-nimisestä kunnasta. Ja me sipolaiset ollaan saatu jo vähän esimakua edellisiltä hallituksilta, että mitä tää voi olla tämä kunnallispolitiikka, kun hallitus pääsee oikein kunnolla sitä sorkkimaan. Ja nythän sitten tätä Sipoo-lääkettä ollaan antamassa vähän sitten jokaiselle kunnalle. Pakkoliitoksista on puhuttu ja totta kai jos niihin ei suostuta vapaaehtoisesti, niin sitten pakotetaan. Ja kaiken takana on siis se, että Suomessa on niinku liikaa kuntia olevinaan. Niitä pitäisi vähentää niinku 200 tai jotain tämän sorttista vielä enemmänkin. Että Suomeen jäisi niinku suurin piirtein 70 kuntaa. Ja tällä jollain tavalla perustellaan, että niinku nyt tämä talous saataisi sitten kuntoon. No siinähän ei tunnu olevan oikein minkäännäköistä järkeä. Siis jos siitä niinku rajoja siirrellään, laitetaan yhteen, niin eihän se talous siitä mihinkään muutu. Ei ihmiset, jotka vanhenee kunnissa, kun puhutaan, että kuntien väestö vanhenee, eihän ne siitä muutu nuoremmaksi. Eikä ne niin kuin ratkaise millään tavalla näitä ongelmia, joita tämä pulju aiheuttaa itse asiassa täällä koko ajan, koska sehän on se pulju, joka on koko ajan leikannut kuntien valtion osuuksia. Ja näitä osuuksia halutaan nyt tässä riihessä leikata edeltävien kokousten perusteella yhteensä semmoset reilu 1 miljardi euroa jälleen, vähän vielä päälle. Ja sitten ihmetellään, mikä se on, kun näillä kunnilla ei riitä edes peruspalveluihin rahaa. No eihän sitä totta kai riitä, jos sitä niin kuin täällä leikataan. Kuitenkin tätäkin perusteltiin säästöillä. No kuitenkin tämä budjetti on kasvamassa, eli tämä budjetti ei ole pienempi kuin viimeksi. Eli missä säästö? Säästö tuli siitä, että ihmisille ei riitä peruspalvelua, ei riitä terveyspalvelua, ei riitä rahaa kouluille korjata homeongelmia. Siitä syntyy hirveä säästö, joo. Ja sitten pyydän anteeksi, on limaa kurkussa. Home. Ei mitään. Täällä mä oon ollut homekoulussa itsekin nimittäin, niin nyt tässä on astma kehittynyt jo. Mutta mun mielestä tässä julkistettiin vähän aikaa sitten semmonen tilasto, että Suomi on maailman vähiten epäonnistunut maa. Ja sehän on helvetin hyvä juttu. Mutta siinä tilastossa oli yksi osa-alue semmonen, että julkisten palveluiden etenevä tuhoutuminen. Se oli yksi asia, joka oli listattu demokratian puuttumisen ja ihmisoikeuksien puuttumisen lisäksi yhtenä tekijänä, joka aiheuttaa epävakautta ja joka aiheuttaa kärsimystä, aiheuttaa sitä, että valtio on epäonnistunut. Ja siinä kohdassa Suomi oli viime vuodelta kasvattanut sitä tilastoa. Eli julkiset palvelut Suomessa olivat sen mukaan etenevästi tuhoutumassa. Ei niin paljon kuin esimerkiksi Somaliassa, joka oli huonoin siinä, mutta kuitenkin huonompaan suuntaan mennyt. Ja tämä kehitys, tämä on pysäytettävä. Siihen auttaa se, että tämmöiset julkisten niin kuin palveluiden alassa jo lopetetaan. Tämmöinen valtionosuuksien leikkaaminen, siitä luovutaan. Ja päinvastoin tehdään kaikki, että kunnissa ei jouduta lakkauttamaan yhtäkään terveyskeskusta, ei jouduta tekemään pakkoliitoksia, jotka kaventaa myös sitä demokratiaa, ei jouduta tämmöisiin toimiin, vaan niin kuin valtion, niin kuin jossain perustuslaissakin taidetaan sanoa, että valtio huolehtii siitä, että peruspalvelut on turvassa, ja että tämä otetaan nyt hallituksessa tämmöiseksi tavoitteeksi. Tämä olisi mun ehdotus tähän kehitysriiheen. Kiitos.